Ja me tiellä kävellään. Ja autokin tulee, ettei kuulu mitään. Mutta alkuräppi on. Jos on huono varmaan näette. Oh yeah. Kyllä. Ehkä maailman huonoin mun alkuräppi. Ja tää on semmonen tiedotevideo. Ensimmäinen tiedote. Milloin se... Mä en saa aina puhua, eikö se ookin siisti? Spesiaali tulee heti, jos 100 tilaajaa on täynnä. Ja sit kun... Okei, mä annan ehkä vähän arvoa. 100 tilaajaa tai 1000 tykkäystä, ei, 100 tykkäystä jostain mun videossa. Jonkun pidisteli tulee spesiaali. Ja toiseksi. Mä aloitan semmosen sarjan, kun se on semmonen kuin Lakko imitoi. Mut mä aloitan semmosen kuin Nikke imitoi. Eli se on samanlainen kuin Lakolla, mut vähän erilainen ja mä en kuvaa itteeni siinä. Mä teen sinne jotain teen siinä videossa jotain ja mä imitoin samalla. Se on vähän erilainen. Se on Nikke imitoi se nimi. Eikä Lakko imitoi. Tää on vaan niin paskaa, kun nää autot tuleella. Nähdään kohta. Eli missä me nyt oltiin? Ai niin, painamassa nappia. Eli sitten se... Oho, meinas tippu näin. Puhelin meinas tippu kädestä. Ja kiitos. Mä vasta aloitelin, niin sen takia kiitos sille jollekin jäpälle, joka lähetti mulle, joka antoi mulle yhden laikisen, joku Mix 66, en mä muista sen nimeä, joku Mix 6 ja jotain sellaista Mixia ja sellaista. Niin kiitos, kovat uploadit sinulle, koska me tästä. Koska vanhallakaan kanavalla ei ollut yhtään laikkia mun videoissa ja niitä ei olla, kukaan ei ole laittanut mulle kommentteja, niin kiitos sinulle. Laita sinäkin ihmeessä kommentteja, jos tykkäät mun videoista. Ja like. Ja tilaa ihmeessä myös toi kanava. Kommentoin, että mä ajattelin tällaisen. Se joku kuukauden. Jota mä tartun. Moro. Mutta olikohan muuta tiedotus? Ai niin, 2 sarjaa mun muuten aloitan. Se Nikke imitoi sarja ja kyssärien vastaus. Sellainen. Siinä mä en kuvaa itteeni, koska se on tylsää kuvaa itteeni. Ja monet YouTubettajat tekevät silleen, että ne kuvaa itteensä siinä ja tällä kertaa mä en kuvaa. Vaan mun pakko sanoa, että mä pelaan siinä nimeä. Nimeä. Vaikka mä en sitä pelistä, mutta kaikki mun kaverit ehdotti, että ne kysyi, että mitä peliä mä pelaisin. Eiku siis mä kysyin, että mitä peliä mä pelaisin niissä mun videossa ja sit se ehdotti minä kaikki. Kaikki ehdotti minä ja tää joku muu koti. Ennen tässä kun mä oon menossa mun kaverille, mä tein tässä välissä video, niin sit se oli tylsää. Mutta onneksi tää ei oo se viva-video, koska sit mun pitää tehdä tästä vaan 5 minuutin video, että tästä voi tulla vaikka tunnin video, mutta en usko, että tästä tulee paloauto. Tuolla. Kyllä. Nyt voidaan katsoa vähän paljon maassa. Siinä on iso vesitorni. Vesitorni! Kyllä. Nyt tuolla on toi iso mäki.
Vähän olisiko nyt muuta ilmoitusasiaa. On ihan täällä vielä. Mikä se olikaan? Ai joo, ihmeessä meikäläisen kanava ja laita kommenttia, tykkää videoista. Ja vielä kiitos sille miksi jäbälle, miksi 66 jäbälle niistä siitä kommentista ja laikista. Ja jos se miksi 66 vielä viittis tilata sen kanavan, olisin niin kiitollinen kautta iloinen, jos sä voisit tilata sen kanavan. No okei, mutta olisit ollut sitten tässä, kun vähän. Ai, siinä on muuten meikä. Wow. Yeah. Mä just tulin koulusta, isän teki mulla tää reppu tässä. Mutta kun suohan mä nyt on varmaan sinne enempää ilmoitusasia. Ei kyllä taida olla. Moro.